No niin, tervetuloa matalaan majaani, Erkki. Sä oot puhunut mulle paskaa viime aikoina. Nyt on aika siirtyä sanoista teoiksi. Ja todistaa, että oletko sä paskan puhuja vai pystytkö sä totuuteen. Siinä tangossa on 130 kiloa. Sä viimeksi väitit, että sä pystyt sillä tekemään 13. Tämä on käsky. Tee 13. Mutta en mä nyt tässä kaikkien edessä. Siis mä tunnen kuitenkin kaikkia rikkaita ja kyllä mä kaikki rikkaiden kautta radioon pääsisin. Ja mun mielestä siis se on, me on oltu kainalokkain valokuvissakin niiden rikkaiden. Sen nimi on joku Timo Sakarilainen ja sen kanssa me on tehty ihan sitä sun tätä. Ja, mutta se todistaa sen, että kyllä mä pystyn tämän nostaa. Niin kyllä nytkin, jos olisi talvi, nyt on kuitenkin kesä, jos olisi talvi, niin mä ihan helposti tekisin vaikka 15. Että siis, mäkin pystyn jopa käsilläkin kävelemään 5 kilometriä, kaikki on mulle mahdollista. Vaiti! Toimi heti! Niin, mutta miltä jäi penkkiasu kotio, eikä minulla ole edes rannetukia? Selvä. Ryhmä, ampukaa hänet. Ei, älkää! Return to formation. Lokki ykkönen Joosepille. 30 sekkaa kohteeseen. Tullaan nyt tiputtaan tää lokin paska siihen sun talon päälle. Toivottavasti ootte ulkona sieltä. Loppu. Hyvä. Antakaa palaa. Pistäkää se nilkki sulamaan. Ryhmä. Kaikki liikkukaa pois. Move up. On the way. Move up. On the way. Ready. We'll go.